Aloitan tallennuksen nyt tuosta toiselta koneelta ja ruvetaan käymään webinaaria läpi. Eli kyseessä on karttahimmelin etsintätehtävällä tämmöinen omasta kokemuksesta ja käyttökokemuksesta tuleva koulutus, miten tämä toimii johdon työkaluna. Ja tarkoituksena olisi saada teille osallistujille ja myöhemmin YouTuben katsojille semmoinen käsitys, että miten tämä vaikuttaa siihen johtopaikan pyörittämiseen, mitä muutoksia tulee mahdollisesti tämän kautta ja miten se saadaan tehokkaasti siellä pyöritettyä. Itse slideshowssa mä käyn läpi myöskin meillä Luoteis-Pirkanmaan aikaisempaa karttastandardia jonkun verran. Tämä pohjautuu siihen tämä etsintäperiaate ja sitten meillä on pieni testioperaatio tuolla, missä on piirtänyt erilaisia vaihtoehtoja, jotta pystyn näyttämään noita toimintoja näppärästi. Jos teillä tulee kysymyksiä, niin mä seuraan mahdollisuuksien mukaan chattia tuossa toisella laitteella koko ajan. Pyrin sieltä poimimaan kysymykset ylös ja toki sitten ihan lapaa pystyyn nostamallakin onnistuu, mutta valitettavasti kun mulla ei ole tässä erikseen moderaattoria, niin mä en sitä lapaa pystyssä näe. Koitetaan keskeyttää sen verran koulutuksen etenemistä sitten, että mahdollistuu se vaikuttaminen välissä. Karttahimmeli kun tulee tehtävälle sillä, että sitä käytetään kaikilla yksiköillä, niin siinähän muuttuu jokseenkin joku asia, mutta sitten taas välttämättä ei hirveän moni asia. Eli edelleen niille lähteville partioille pitää pystyä tulostamaan se kartta, mikä onnistuu toki karttahimmelin kautta. Se, vaikka meillä olisi sähköisiä järjestelmiä, niin se ei oikeastaan vaikuta siihen puoleen. Kuitenkin esimerkiksi koontikartan, tilannekuvakartan, millä nimellä sitä ympäri Suomea käytetään täällä Luoteis-Pirkanmaalla koontikarttana, sen tärkeysjärjestyksessä sen käyttäminen tippui aika reippaasti sitten kerrasta alas. Eli siinä alkuvaiheessa, kun on kiirettä ja hälinää siellä johtopaikalla, niin se sitten tehdään sitten, kun ensimmäiset on maastossa ja toiset mahdollisesti maastossa, niin koetetaan siitä mennä eteen. Itse Vapepa-johtajan, varajohtajan, maastotoiminnan suunnittelija ja sitten sen tehtävien jakajien roolit jonkun verran muuttuu osittain paperilta sinne karttahimmeliin. Ja sitten tietysti pitää paikallisesti päättää, että miten niitä himmelin esimerkiksi alueiden eri vaiheita tai näkyvyyttä pyöritellään. Sitten tietysti viestin rooli voimistuu siinä mielessä, että kun voidaan ketjuttaa pienempiä tehtäviä, seurata niitä tehtävien etenemistä, niin siirretäänkö se esimerkiksi johtopaikan viestitoimijan vastuulle sitten se, että päivitetään aloitetuksi ja valmistuneeksi niitä tehtäviä. Mutta kuitenkaan toimintaahan tämä ei itsessään muuta, eli siellä maastossa ja johtopaikalla meillä on täysin samat dokumentaatiovaatimukset, meillä on täysin samat systeemit muuten, mutta tämä vaikuttaa jonkun verran sitten vain niihin työkaluihin, mitä me käytämme. Yhden kovan tehtävän nyt kokonaisuutena karttahimmelillä vetäen, niin kouluttautuminen, etukäteen tutustuminen karttahimmelin käyttöön, paikalliset harjoitukset, missä käytettäisiin himmeliä, niin on avainasemassa siihen, että se tehtävän pyörittäminen onnistuu siellä hyvin. Nyt on vähän pientä tekstiä parissa tiassa, mutta toivottavasti teille näkyy sinne jotenkuten kännykällä. Se käytännössä karttahimmeli vaikuttaa eniten ensimmäisen hätäetsintäjakson perustelemiseen siihen, että jos Vapepa-johtaja saa etukäteen tietoja ennen paikalle tuloa, niin suunnittelu on mahdollista aloittaa etukäteen. Mutta kuitenkin niin se karttahimmelin tarkoitushan ei ole tuoda meille lisää tehtäviä, vaan helpottaa sitä. Tuossa äkkiseltään, mitä osallistujia katsoin, niin siellä on aika hyvin haja-asutusalueenkin ihmisiä, niin tiedetään sen, kun johtaja ajaa jo sinne paikalle, niin siinä monesti on toisiakin ihmisiä siinä autossa, mahdollistaa vaikka mobiililaitteella sen tehtävän aloittamisen pyörittämisen.
Lähietsintä suoritetaan tosiaan niin kuin tämä koko prosessi pyörii aina ihan samalla tavalla, mutta mahdollistaa sen, että jos poliisilta saadaan vaikkapa valmiushälytystilanteessa kadonneen katoamispaikka ja profiilitieto, niin meidän on mahdollista suunnitella paljon etukäteen. Tilannekuvahan on semmoinen, mitä me pyöritetään siellä johdossa, ja tilannekuvan välittäminen poliisille on aika oleellisessa tehtävässä. Karttahimmeli ei tilannekuvan ylläpitoa helpota millään muulla kuin sillä, että se on jatkuvaa ajantasaista paikka- ja löytöjen tarkkapaikkatietoa sieltä kentältä. Tutustutaan niihin sitten, kun mennään sinne esimerkkitehtävään. Ja tilannekuvassa usein, mä en tiedä onko muilla johtajilla tai johtopaikkatoimijoilla samanmoinen fiilis, että kun niille toimintaryhmille annetaan tehtäviä ja ne ilmoittaa sinne lähtevänsä, niin sieltä tosi harvoin tulee mitään edistymisraporttia tai edes sitä, että onko ne löytänyt se oikea alueen, vaan kyllä se tieto siltä partiolta on siitä, kun lähdetään ja kun saavutaan, niin ne on niin kuin ne tarkeimmat tiedot, jos ei mitään löydy. No, karttahimmelihän on ratkaisu myöskin siihen. Mä vähän joudun valitettavasti hyppiin tätä eriksensä tätä toimintoa tässä. Tuossa on toi perinteinen koontikartta ja nyt mä tiputan täältä näytön ja vähän eri asentoon. Katsotaan, miten näppärästi saadaan täältä karttahimmeli näkyviin. Noin. Jos katsotaan tämmöistä isompaa tehtävää, tässä on siis 66V henkilölle tehty MSO-rinki tuohon paikalliseen alueeseen, niin tietysti osallistujille viestikeskuksen johtopaikan, huoltoalueen, mahdollisten tietojen, kadonneen kodin, muiden kirjaaminen kartalle helpottaa sitä tilannekuvaa, kun tämä on mahdollista jakaa linkillä myös poliisille. Etukäteen pystytään tekemään katoamisesta, tietyistä tiedoista, mitä poliisi on meille valmiiksi ilmoittanut, niin pystytään tuomaan tarkennettuja tietoja, joihin on helppo siirtyä himmelin avulla. Esimerkiksi näköhavainto kello 11, kadonnut on ohittanut Mäkelän paikan. Tuolta on löytynyt auto. Tuossa on MSO-piste, meillä on iäkäs 66-vuotias ja tuosta kohtaa on löytynyt Maria Sanko. Etukäteen on tehty lähialueiden etsintäsuunnitelma ja osa niistä on jo annettu partioille ja on täten aktiivisia. Eli täältä löytyy etsitty, aktiivinen, piirretty tilat. Sillain ajattelen, että tämmöistä on mahdollista tehdä jo ennen paikalle tulemista, jonka jälkeen jakaa sitä tietoa niille partioille, niin tämähän on oikein näppärä, nokkela sovelluspohja. Mutta mitenkä sitä sitten johto oikeasti voi käyttää? Nyt mä kysyisin teiltä, teitä on siellä linjoilla jonkun verran, 17 henkilöä miinus minä, miinus nauhoitus, niin 15. Kuinka nopeasti teillä lähtee etsintätehtävä käyntiin siitä, kun johto saapuu paikalle? Ihan vapaasti mikkiä auki ja kertokaa toki. Aki, ole hyvä. No joo, morjesta Aki Haminasta. Tässä nyt noin vajaa 10 vuotta hälytyskoiraa ohjanneena, niin, ja ehkä noin reilu 30 tehtävää on ollut, niin aika hitaasti voin sanoa, että tapahtuu. Että kyllä mä niin kuin toivoisin enemmän sitä suuntausta, mistä olen nyt kuullut, että voitaisiin niin kuin nopeammin saada ne koirapartiot liikkeelle ennen kuin ne niin kuin jää sinne johtopaikalle käkäilemään ja odottelemaan. Kyllä mä niin kuin näen semmoisia tiettyjä mahdollisuuksia nopeuttaa sitä liikkeelle lähtöä. Kyllä meillä ainakin niin kuin on odoteltu niitä
tehtävän antoja tähän mennessä paljon? Joo, toi on tosi usein tilanne, että odotetaan sitä, että johto käynnistyy. Tuossa esimerkki omalta tehtävältä, me saatiin hälytys 22.18. Johto kokoontuu välittömästi, ajomatka 30 kilometriä, 23.00 pyydettiin etsijät paikalle. Etsijöitähän oli toki jo siinä etukäteenkin paikalla sitten ennen sitä 11, mutta meillä meni 47 minuuttia johtajan paikalle saapumista ensimmäisen partion lähtemiseen. Toki tähän vaikutti se, että karttahimmeli ei ollut kauhean tuttu ja me ei saatu etukäteistietoja, eli kaikki alkusuunnittelu ja kaikki muu tapahtui sitten vasta siinä paikalla. Mutta johtajan saadessa etukäteen sen tiedon lähtiessä suunnittelemaan sitä lähietsintää, mistä löytyy, niin kuin me Amazon kautta tunnistetaan, tämähän on siis todennäköisyyskehät, mitkä tänne kartalle piirtyy, kuinka moni löytyy minkä kehän sisältä tilastollisen näkökulman puolesta, niin me päästään katsomaan iso osa tästä todennäköisimmästä löytymisalueesta, eli ihan välittömästä lähiympäristöstä, käytännössä välittömästi henkilöiden saavuttua paikalle. Jos meillä on oletuksella, että johtaja ja partio käyttää tätä itse laitetta. Toki oletuksella tosiaan se, että se toimii, niin on tosi nopeasti mahdollista saada ne ekat partiot liikkeelle. Käytännössä sisäänkirjaus, perehdytyksen varmistaminen, toimintaryhmään jakoja, ei kun matkaa hopea. Merkittäviä etuja on siitä mahdollista saada. Täältä mä oon merkintätapaa rakennellut tuonne himmelille sillä lailla, miten meillä toimitaan, eli meillä on suunnitteluvaiheen tunnus ja sitten se operaatio suorittava partio tuossa nimessä. Ja täältä kun otetaan alueita vähän enemmän näkyy, niin tämä on vähän pidemmälle suunniteltu tämä operaatio, mutta täältä listasta näette, eli olen tehnyt A-suunnitteluvaiheen, B-suunnitteluvaiheen, C-suunnitteluvaiheen nimeyksiä tänne alueelle. Tämä on sinänsä helppoa, että täällä on tämmöinen suodatin. Ja nyt sanotaan vaikka, että mä oon partiolle 1 antanut tietyt alueet, niin laitetaan sinne filtteriin P1, mikä löytyy tästä nimestä. Niin se partio saa sortattua itselleen ne alueet. Eli lähi 1 on ensimmäinen tehtävä ja siitä se kun on valmis, niin jatketaan lähi 2. Helppo ketjuttaa tehtäviä, nimetä tuon partion nimen kautta niitä. Nyt tänne on lisäksi ihan hiljattain ilmestynyt ominaisuus, että suoraan listasta saat tämän alueen muokkauksen tänne auki ja kaiken mitä kirjoitat lisätietoihin, niin pystyy myös hakemaan tällä filterillä. Otetaan annetut tehtävät tuosta auki, niin 2 kappaleeseen on lisämaininta annettu. Se miten jakoa sit käyttää sitä partiolle osoitusta, niin onko se sitten tässä nimessä vai kirjoitetaanko se tuonne antaessa, että se näkyy partiolla 1, niin silloinhan se löytyy hakusanalla partio 1 täältä. Versus se, että se partio näkee tässä autoalueet ja UASI-alueet ja jatkosuunnittelut ja vaihesuunnittelut ja reittietsinnät, niin selkeyttää aika paljon. Toi filtteröinti toimii ihan yhtä lailla myöskin siellä kännykkäprofiilissa, joten sitä kannattaa harkita. Et käytännössä kun antaa tehtävän, niin antaa se filteritiedon, millä ne alueet löytyy. Mutta jos lähdetään ihan prosessinomaisesti kattoon, mä avaan tuohon kilpailevan selaimen, missä ei ole kyseinen himmelioperaatio käynnissä, niin aloitetaan ihan askel kerrallaan läpikäyntiä. Mitä tarkoittaa se, kun aloitetaan tehtävän suorittaminen? Eli ihan Googleen karttahimmeli, tosta Netlify-appi auki. Me ollaan saatu joku tehtävä, siellä taidettiin 5000 rikkoa ohdossa justiinsa, niin sovitaan, että meillä on 5001. Olenko Parkanossa tällä hetkellä ja tänään on
15.5. Eli luodaan sinne joku semmoinen ei helposti arvattava nimi. Tuohon voidaan lisätä vaikka randomeja merkkejä sitten sen jälkeen, että se ei ole helposti arvattavissa, että sinne ei pääse katteleen kuka tahansa. Mutta toi on jo niin vaikeasti arvattava operaatiotunnus, että ei varmasti kukaan sitä vahingossa pääse läpi. Sitten partion tunnukseksi laitetaan vaikka johtaja ja pidetään omat paikannukset sijainnin jakamisen pois päältä, niin silloin me ei olla ylimääräisenä täppänä siellä kartalla. Täältä saadaan ominaisuuksista, sitten näkymyksistä vähän skaalapalloa ja tuuliviirejä tarvittaessa pois, mitä suunnittelussa ei oikeastaan käytetä. Tullaan tuohon samaan maastoalueeseen ja Vapepa-johtajahan saa poliisilta sen katoamispaikan, niin täältä muu-merkinnän kautta sovitaan, että meidän kadonnut on ollut tuossa kohtaa, eli hiirtä painamalla tai raahaamalla karttaa sovelluspohjassa kännykällä, niin tuo liikkuu ja siitä tallennus MSO-aloituspiste. Ja mikähän olisi, toi on sopivan pienet kehät, että se on helppo näyttää, jolloin se näyttää meille etsintäprofiilitoiminnan siitä. Tänne tietysti on hirveän hyvä, että jos tätä lähdetään jakaa jo viestillä etukäteen, niin muu merkinnän kautta tuoda. Sovitaan, että Naskalin tilalla on johtopaikka, niin tuoda tänne tekstimerkkinä johtopaikka, kokoontumispaikka, Vapepa-keskus, mitä se ikinä onkin. Jos te haluatte jakaa tämän tehtävälle osallistujille jo aikaisemmin, niin siihen pystyy vapaaseen viestiin tehtäville osallistuviin pistää ohdolla jo tuon tunnuksen. Tämä on alueellisesta käytännöstä sitten riippuvaa. Luoteis-Pirkanmaalla ei tehdä näin, vaan kokoontumispaikalle tullaan osoitteella ja sieltä sitten partionjohtajat ja koiratoimijat saa tuon tunnuksen. Mutta täältähän on mahdollista ottaa suoraan Google Maps-linkki, mikä näyttää jostain X-sijainnista sitten. Mä tuolla tällä hetkellä sinne kohteeseen suoraan sen matka. Ja tämähän toimii sitten muuten kaikissa merkinnöissä myöskin kännykällä tämä reittää tänne, eli ei ole enää niitä partioita, jotka eksyy matkalla kohteeseen. Ja jos ajatellaan, että meillä tuossa nyt on tuo ensimmäinen kohta, niin tehtävää ennen kuin olet siellä paikalla, niin siihen voi aika raakalla kädellä lähteä tekemään sitä ensimmäistä lähietsintäaluetta. Ihan yksittäisillä hiiren klikkauksilla niin monta kulmaa, kun te siihen haluatte, niin monimuotoista. Ja sitten painamalla sitä aloituspistettä tai tuplaklikkaamalla se luo siitä alueen. Jos alueeseen tuli jotain virheitä, niin siinä on vähän voi, poistetaan piirros. Jos se on kuitenkin se alueen piirtäminen kesken, niin täällä on tämä korjaa nappi, mikä poistaa viimeisimmän. Tämä toimii sovelluksessa ihan samalla tavalla. Mutta ajatellaan sitä, että meillä on se keissi tulossa ja me istutaan repsikkana sinne johtopaikalle, niin me voidaan jo matkan varrella suunnitella niin kuin me halutaan tätä aluetta. Ja tästä on sitten helppo lähteä nimeen alueita ja jakaa niitä eteenpäin. Tämä tuosta oikeastaan, niin mikä tässä on se hieno puoli tässä karttahimmelissä. Sitten kun päästään sinne johtopaikalle ja se johtopaikka rupeaa pyöriin, niin sittenhän palataan aika lähelle normaaliin johtopaikkaprosessiin. Otetaan semmoinen käsiäänestys. Kaikki varmaan osaa käyttää sitä peukkua tässä sovelluksessa, Teamsissa siis. Kuinka moni teistä piirtää vielä kaikki alueet käsin vai kuinka moni käyttää jotain piirto-ohjelmaa? Pistäkää peukku kaikki, jotka piirtää käsin. Tania, ole hyvä. Ei mulla ainakaan peukkuu, mulla oli vaan toi käsi, sen takia mä nostin. Okei, joo, hyvä. Onko muilla peukkua? Joo, aika monella tuli peukkua tuolta, eli tosi usein piirretään käsin, ja eihän se piirtotaktiikka siitä oikeastaan muutu mihinkään.
Tämä on ihan yhtä lailla, kun siellä tehdään niitä piirroksia siellä käsin, niin tässä piirrellään näitä alueita. Ja tämähän näyttää heti, kun sulla tulee 2 pistettä, niin tämä rupeaa näyttää hehtaaria, että kuinka iso aluetta sä oot piirtämässä. Sovellusta käyttäville partioille voidaan piirtää se ruutu tollain, että se ei myöskään rajaudu mihinkään, koska sovelluksen paikannus on kohtuu tarkka ja ne pystyy jossain määrin sovellus lentään itsensä, että varmasti tämä alue on käyty, mutta paljonhan se helpottaa siellä maastossa kulkemista, kun se nojautuu oikeaan maastoon. Toinen, mikä tässä helpottaa, on se, että täällä tulee tämä tarkempi MapAnt-kuvapohja sitten. Kun zoomataan riittävän lähelle, niin täältä löytyy huomattavasti tarkemmin korkeuskäyriä, muotoja, polkuja, varsinkin isompien taajamien lähellä niin tästä karttapohjasta. Eli partion on helpompi tunnistaa itsensä, missä liikkuvat. Jos partio haluaa tai halutaan reittejä piirtää, niin piirtämällä suunnitelmaa tähän tulee myös etäisyydet ja erantokorjatut pohjoisnuolet. Jos halutaan lähteä piirtämään reittiä, niin se piirtää aina tähän yksittäiseen jänteeseen, laskee kokonaismatkaa ja näyttää sen suun. Kompassin kanssa äärimmäisen tehokas ja kompassipohjoisviivathan tässä on siis erantokorjattuja, eli se on todelliseen pohjoiseen. No, kun sinne saavutaan sinne johtopaikalle, niin se miten tämä tehdään meillä on siten, että kun se on perustettu, niin koirajohto saa oman alueensa, oman tehtävänsä. Koirajohdolle voidaan antaa täältä vaikka kokonaan esimerkiksi C-suunnittelualue, että saatteko hoidettua tuolta ton tai osoitettua tietty reitti tuommoisella erivärisellä suunnitelmalla. Eli meillä ainakin täällä Luoteis-Pirkanmaalla käytetään aktiivisesti koirajohtoa sen tietyn toiminnan suorittamiseen. Ajatellaan, että mitä noi kannattaa piirtää, niin partioetsintäalue, kun on semmoinen 100-200 kanttiinsa 1-4 hehtaaria toisin sanoen, niin sen kokoisia alueita, että nämä on vähän toisaalta reiluja nämä alueet, mitä tänne on piirretty. Eli täällä on 6,8 hehtaaria tuollain vedetty vaan lotolta, niin tuohonhan menee partiolta 3 tuntia tuolla maastossa, kun se tekee se. Että tässä ei ole virhe piirtää pieniä alueita ja sitten ketjuttaa niitä vaikka useampaa, että partio etenee järkevässä järjestyksessä. Sitten jos sinne laitetaan jotain eri menetelmää, niin näkötuntumallahan menee äkkiä 4 partioruutua ja koirahan vetää sitten jo 8-12 partioruutua riippuen millä tarkkuudella me halutaan sitä aluetta vedettävä. Puhumattakaan sitten uassille suunniteltavista alueista, niin ne voi olla sitten jo tosi isoja rannan tarkistuksia tai neva-alueen tarkistuksia. Johtopaikalla, kun tämä ruvetaan pyörittämään, niin siihenhän tulee käytännössä johtajan tarvitsisi saada kädet tästä irti. Täällä on semmoinen kuin maastotoiminnan johtaja-käsite. Monessa paikassa sitä tekee varajohtaja, joka suunnittelee sitä aluetta ja sitä etenemistä poliisin ohjeistuksen mukaan. Niin tarvittaisiin joku henkilö siellä johtopaikalla tekemään tätä tehtävää, mitenkä se halutaan tehdä. Tuossa vaikka autopartioille suunnitellut alueet, vähän isompia lohkoja tiettyjen teitten varsista. Normaalistikin siis sen suunnittelun tekee erillinen henkilö, niin se tehtäisiin sitten vaan täällä. Tehtävälle lähettäjä, kuka jakaa ikinä toimintaryhmille tehtäviä, pystyy täältä sitten muuttaa nämä, että onko se aktiivinen. Tehdäänkö se sitten, kun tulee aloitusviesti maastosta vai tehdäänkö se tehtävän antamisen jälkeen. Niin niille vaihdetaan eri statusta niille alueille sitten, jolloin se tilannekuva pysyy hyvänä. Nyt tuossa kokeilen kaivaa nopeasti, jos mä löytäisin esimerkkikuvaa siitä, että miltä se näyttää, kun niitä partioita on siellä maastossa sitten hyvästi liikenteessä.
Nyt löytyy oikein. Eli pahoittelut videosta, mutta tollain näkyy siellä partioiden eteneminen. Tuossa on meidän maanantai-iltaiset treenit, missä on paikannin koirassa kiinni ja paikannin emännän taskussa ja mun aikaisemmin vetämä jälki. Eli karttahimmeli näkymään sitten ne partiot näkyy tuommoisena palluroina käytännössä reaaliaikaisina. On aika kiva seurata niiden etenemistä siinä ja jakaa esimerkiksi poliisille tuota tilannekuvaa. Me tehtiin tuossa vappuaaton tehtävällä, mistä poliisi kivasti julkaisi myöskin aamulehteen, niin juurikin niin, että poliisilla oli yksi meidän tabletti, mistä he pysty seuraamaan ja henkilölöytö kun tuli, niin heillä oli heti koordinaatit henkilön tila myös sen karttahimmelin kuin sitten myöskin meidän ilmoituksen perusteelta. Koirien kanssa tämä on hyvin tyypillistä, että paikannin on koirassa ja sitten kartturi käyttää himmeliä. Mutta jalkojen kanssa niin suositeltavaa on, että siellä on se yksi partio, joka sitä pyörittää. Sitten tietysti kun alueet tulee valmiiksi, niin ne voidaan kuittailla etsityiksi mielellään niin, että ne jää rekisteriin. Mutta tässä tapauksessa mä voisin poistaa nämä isot alueet täältä nyt, että tuosta tulee vähän selkeämpi tuosta pohjasta. Sitten mä oon tänne piirtänyt pari esimerkkiä suunnitelmalla siitä, että miten esimerkiksi voitaisiin koiralla tarkistaa nevan reunaa tai muuta. Eli voidaan antaa tämmöinen selkeä reittipolku tehtäväksi. Tai sitten vaikkapa UASille voidaan antaa ihan lentosuunnitelma. Ja taas vähän eri värillä, niin se näkyy paremmin sieltä. Selkeä lentosuunnitelma jollekin alueelle. Tai ne voi tehdä tätä myöskin itse. Koirat usein ottaa vastaan alueena ja piirtää sitten suunnitelmana itse myöhemmin. Ja suunnitelmat saa yleiskuvasta napilla piiloon. Tehtävällä on usein myöskin henkilöitä, jotka ei käytä karttahimmeliä sinänsä, joille täytyy laittaa paikannin. Onko täällä joku, joka ei tiedä, mikä on karttahimmelin niin sanottu kikkare eli paikannin? Okei, joku nosti käden pystyyn, eli esitellään. Eli nyt mennään sitten täältä karttahimmelistä tänne karttahimmeli Dogs Netlify. Niin täältä löytyy niin sanotusta koirapannasta ohjeita, eli karttahimmelin kanssa toimii tuommoinen pieni Teltonikan paikannin 2G-vehje, missä on SIM-kortti sisällä, joka on mahdollista laittaa paikantaan tonne sitten niille partioille, jotka ei käytä karttahimmeliä. Silloin tietysti täytyy suunnitella, että jos he tekee löytöjä, niin he seisoo ton paikantimen kanssa kohtuu lähellä sitä löytöä ja ilmoittaa sen siitä johtoon, jolloin se saadaan välittömästi paikannettua sinne kartalle. On tulossa luultavasti kesällä ominaisuus, että kun tuossa on tuommoinen iso sininen SOS-nappi, että sitä kun painaa, niin se jättäisi merkintätäpän tuonne karttahimmelin karttaan. Hinta on noin 50 €. Telian prepaid on halvin, mitä tuohon saa. Ja kyllä, ikävä kyllä vaatii sen verkkoyhteyden, taikka siis sen GSM-yhteyden, että pelaapi kunnolla. Tämän hetken halvi hankintapaikka on Dustin. Ja toimii semmoinen 5-6 tuntia esimerkiksi koiralla. Muutenkin karttahimmeliin liittyen, niin suosittelen lämpimästi käymään tutustuun täällä. Teemu on tehnyt muun muassa käytöstä aika tarkat ohjeet tänne, eli itse Rokkiksen isä. Jees, sitten homma lähtee eteneen, niitä jaetaan niitä tehtäviä partioille. Mun käyttötapa on se, että sovitaan, että toi menee nyt partiolle 5,
toi menee partiolle 5 tosta, ja sitten kun partiolle 5 laitetaan kännykkään se P5 sinne filteriksi, niin he ei näe kuin omat alueensa. Helppoa jakaa sitä tehtävää eteenpäin. Ja mennään tuohon itse piirtämiseen tarkemmin, siihen suunnittelemiseen jossain määrin kohta. Mutta kun näissä alueissa on semmoinen ominaisuus, että täältä löytyy tämä reititä tänne, mitä katsottiin äskenkin, mikä tekee ajoreitin lähimpään pisteeseen, mitä sillä pääsee ajaan, eli oltaisiin tultu tien vartta pitkin. Niin taitaa tehdä reitin sinne aloituspisteeseen, missä se piirto on aloitettu. Kannattaa tarkistaa, mistä se menee. Hienoa, me saatiin ohjelman lisäkin paikalle. Tervetuloa Teemu. Joo, mä menen Bauhausiin hakemaan multaa samalla. Joo, eli päästään eroon siitä, että on tämmöinen saattokarttojen, mä en tiedä kuinka yleinen ongelma se on, mutta meillä kun ollaan tukikohta saattaa olla esimerkiksi kaukanakin, niin kuin mä tässä nyt olen piirtänyt johtopaikan tänne selvästi muutaman kilometrin päähän, niin sinne tarvitsisi osata sinne perille kikkailla itsensä, niin toi reititä tänne ominaisuus poistaa sitä saattokartan tarvetta, kun kyllä melkein jokainen taitaa Google Mapsia tänä päivänä pystyä käyttämään. Ottamatta kantaa mun henkilökohtaiseen mielipiteeseen Applen käyttäjistä, niin kyllä sitä partiosta joku löytyy, jolla on Mapsi. Taitaa se Appleskin silti Teemu toi onnistua toi reitittäminen, mutta ei siitä se enempää. Jees. Sitten kun se tehtävä rupeaa olemaan kondiksessa ja sieltä rupeaa niitä esinelöytöjä sun muita tulee, niin nehän tulee tänne kivasti kellonajalla kirjattuina. Huomaa, olen tehnyt tänään tämän koulutuspohjan tänne, niin niitä ilmestyy tänne listaan, mistä näkyy se selostus sitten läpitte ja niihin on mahdollista laittaa merkitystasoja, eli erittäin merkittävä, normaali, vähäpätöinen. Toi laatu myöskin muuttaa sitä, että kuinka läpitunkevan värinen se on täällä kartalla, eli tuossa jos toi erittäin merkittävä pudotetaan nyt vähäpätöiseksi, niin se hädin tuskin näkyy tuolla kartalla, ja kun se nostetaan normaaliksi, niin siihen tulee vähän enemmän väriä, ja erittäin merkittävä, niin se sieltä vähän loistaakin jo paremmin. Nämä on poliisillekin semmoisia tärkeitä, kun poliisihan loppujen lopuksi sen päättää, että mistä me oikeasti etsitään ja mihinkä suuntaan me sitä etsintää ohjataan, niin noi tulee niin kuin näkyviin sinne poliisinkin päätteelle. Poliisilla, anteeksi pieni hetki, mä käyn sulkeen vähän toimiston ovea, niin toi perheen äänet ei kuulu ihan niin pahasti läpi. No niin. Merkintöjen tekeminen sinne tosiaan merkittävää ja partioita kannattaa ohjeistaa sillain, että jos ei siinä tilanteessa nyt välttämättä saa sitä merkintää hyvin tehtyä, niin lisäilee sinne omalle alueelleensa ne merkinnät edes paikan ylös siinä liikkuessaan, ja sitten jos niitä on se pari, niin kun saavat tehtävän valmiiksi, niin joko muokkailevat, niin tässä on muuten valintakohde, eli täältä pystyy valitteen sitten, jos on monta merkintää päällekkäin, niin tulee tuommoinen valintalista, niin täältä pystyy sitten luokittelemaan ne ja mitä sieltä löytyy. Meidän kaikkien yhteinen ystävämme auringon polttama kaljatölkki löytyi tuolta kohtaa, ja tämä voidaan sitten vaikka poistaa, todetaan, että se oli turha merkintä, tuli tuolla vauhdissa tehtyä. Tässä vaiheessa mä voisin topata tämän mun puolen tunnin jorinan sen verran, että päästään osallistujat ääneen, eli nyt olisi hyvä hetki kysyä niitä kysymyksiä. Rohkeasti lapaa pystyyn, jos siltä tuntuu.
Kaitalanpäätä Nurmijärveltä morjesta. Ja niin semmoinen oikeastaan ihan alusta asti ollut mielen päällä toi, kun jos olen ymmärtänyt oikein, saa korjata, jos on väärässä, että kaikki nämä data jää talteen 90 päiväksi ja tähän operaatioon pääsee käsiksi aina kuka hyvänsä, joka vaan tietää tuon operaatiotunnuksen, niin onko se viranomaisen puolelta, miten nähdään tämä, onko tässä niin kuin tietoturvariskiä tai arkaluontoisen tiedon vuotamista sellaiset tahot, jotka sitä ei tarvittaa, joille se ei kuulu, niin miten tämä asia on niin kuin teillä ajateltu? Meillä tässä vasta niin kuin mietitään käyttöön ottamista, mutta tämä oli oikeastaan niin päällimmäinen kysymys, mikä on varsin usein noussut esiin. Erittäin hyvä ja ajankohtainen kysymys, kun puhutaan tietoturvasta, niin operaatiotunnuksen vieressä on tämmöinen ukkelin kuva. Ukkelin kuva tuo sut operaatiohallintasivulle, jossa sä kirjaudut sisään Google-tunnuksella. Se on mulla selaimessa automaattisen, se tulee tuohon. Sinne täytyy saada tämä operaation nimi täytenä, jolloin voidaan tarkistaa omistajuus. Ja otetaan täällä on Access Open, ei ole omistajia, niin otetaan tämä operaatio. Siis tämä tapahtuu sitten, kun tehtävä päätetään, eli sun ei tarvitse enää vapaasti jakaa sitä sun vapaaehtoisille sitä tehtävää, mutta halutaan kuitenkin säilyttää mahdollista teknistä purkua varten se. Eli tämä on se 90 päivän tallennus sen teknisen purun mahdollistamisen takia. Niin otetaan haltuun täältä operaatio ja sille kirjoitellaan tänne salasana. Jos siinä on muita johtajia ollut mukana, niin voi tuohon vaikka lisätä toisenkin omistajan. Niitä voi myöskin poistaa. 2 omistajaa kannattaa laittaa tänne. Asetetaan operaatiolle salasana. Sitä ei pysty resetoittamaan millään tavalla, joten se kannattaa muistaa. Nyt mä availen täältä sitten toisen selaimen. Demotaan sitä, että yritettäisiin mennä siihen, eli just tämä, mitä sä sanoit, että tullaan sitten jälkikäteen katteleen sitä. Jälkikäteen katteleen sitä, että saadaanko se suljettua. Ja saako se toinen vastaanottaja tuo salasanan pieni hetki, Pertti. Oli ääni niin kovalla, että tuli korviin aika lujaa. Pieni hetki. Nyt sitten, kun tästä koetetaan mennä tähän kyseiseen operaatioon, niin tämä kysyy tämän salasanan ja sun pitää se tietää. Ja nyt tarkastetaan se Pertin kysymys. Se nähtävästi oli se, että saako se toinen sillä sähköpostiosoitteella sen salasanan tietoonsa. Ja mäpä menen täältä sähköpostista ihan konkreettisesti vilkaseen sen. Sitä ei erikseen sitä sähköpostissa salasana tuu tietoon. Korjaatte mua äkkiä, jos puhun läpi ja päähäni. Joo, sitä ei tällä hetkellä että ei saa, niin kuin, että se pitää kertoa sille toiselle henkilölle että se sähköpostissa oikeastaan antaa sen mahdollisuuden, että se toinenkin henkilö voi asettaa uuden salasanan siihen. Että jos te jaatte sen ensin niin kuin purkua varten ryhmän johtajille seuraavaksi viikoksi ja sitten haluatte laittaa se kokonaan sulki, niin voi vaihtaa sen salasanan siellä kertaalla ja ainoastaan ne omistajat pystyy hallinnoimaan sitä. Mutta varmaan täytyy kehittää sitä tarpeen mukaan vielä eteenpäin, että saadaan tarvittavat toiminnot siihen, mutta se varsinainen ongelma, eli sen operaation sulkeminen onnistuu nyt tuolla tavalla. Joo, eli tosiaan Petrille se vastaus, että tännehän ellei sitä salasanaa tiedä, niin sitten enää pääse. Jolloin sä pystyt rajoittamaan kummasti sinne tehtävään mukaan pääsemistä. Vaikka siis sinne niin jälkikäteen kollaamista. Joo, sitä tämä tehdään nimenomaan just aina sitten tehtävän päättymisen jälkeen, että tavallaan ei voi tehdä niin, että sulkee sen ja antaa tai keksii sen salasanan ja jakaa sen salasanan vapaaehtoiselle, vaan se nimenomaan salasana ja sähköpostiosoite pitää täsmätä kehkoon. Ei, kyllä siis salasanalla siis pääsee. Voit ottaa omistajuuden vaikka heti, ja et laita salasanaa, niin se on silloin vielä niin kuin ihmisille helppo käyttää. Jos asetat salasanan siihen, niin sitten se on vaan niin kuin ihmisille yksi steppi vaikeampi liittyä siihen operaatioon, että
sitä voi miettiä, että mitkä on niin hyödyt ja haitat siitä lisäsalasanassa niin operaation aikana. Kiitoksia tästä. En tiennytkään tämmöistä ominaisuudesta, mutta vaikuttaa oikein hyvältä. Kiitos. Joo, ja sinänsähän tämä itse niin tämä tavallaan operaatiotunnus, se ei saisi olla helposti arvattavissa, eli sehän toimii niin sen tehtävän aikaisena salasanana. Ja suojaa niin sitä, että se pitää arvata se tunnus, että sä osaat liittyä sinne. Ja sitten jälkikäteen, kun se tunnusta tietysti jaetaan johtopaikalla aika vapaasti, niin sitten se, että sinne tulee lisäksi se salasana, mikä pitää tietää, niin lisää sitä astetta, että sinne ei pääse kuka tahansa korrailee ja lähettelee lehdille niitä tietoja sieltä. Ja sitten siinä on semmoinen, että ilman sitä salasanaa, jos operaatiolle ei ole salasana asetettu lainkaan, niin sinne pääsee katsomaan vaan 7 päivän historian. Mutta sitten kun se salasana on asetettu, niin pääsette katsomaan sen 9 päivän historian kokonaisuudessaan. Eli jos haluatte yli viikon jälkeen tarkastella sitä tapahtumaa, niin siihen täytyy laittaa salasana. Kyllä. Sitten tuosta on ollut jonkun verran puhetta, että mitä sitten kun päivä vaihtuu. Paripäiväisiä, 3-päiväisiä etsintöjä on aika usein, niin miten minä sen tekisin, niin mä jakaisin tämän lukitun tehtävätunnuksen seuraavalle johtajalle seuraavaan päivään. Että sillä on tämä sama tieto, mitä on suoritettu, mitä on suunniteltu. Mutta mä en jatkaisi tähän samaan operaatioon päälle, jos siellä on täysin eri porukka. Eli jaetaan se tieto, mutta sitten suljetaan se siksi aikaa, kun operaatio on aktiivinen ja seuraava jatkava sitten rupeaa uudelta operaatiotunnukselta vetään samojen pohjien niin ympärille. Näähän pystyt viemään tehtävästä toiseen täältä. Jos haluat, niin GPX-tiedostoina lataa kohde GPX-muodossa ja tuomaan tänne myöskin takaisin. Tai lähettää vaikka maastokarttoihin tai johonkin. Kännykällä tämä onnistuu myös kännykällä se, että sä lataat jonkun alueen GPX-muodossa ja nappaset WhatsAppilla sinne etsintäpartion johtajalle. Muita kysymyksiä? Rohkeasti vaan, jos joku asia mietityttää. Aika hiljaiselta kuulostaa. Siitä lohkomisesta mä haluaisin jakaa teille kuitenkin, että kun niitä aluelohkoja tehdään, me syyllistytään tosi usein siihen, ihan meidän omissa paperiharjoituksissa, karttahimmeliharjoituksissa, että me tehdään tosi isoja yksittäisiä lohkoja. Yhdelle partiolle on helpompi kuitenkin jaksottaa useampia tehtäviä, ensisijainen, toissijainen, 3., 4., niin poispäin, niitä tehtäviä maastoon lähties, jolloin niille tulee niitä selkeitä huollon katkoja. Ne toimii sen aikaa maastossa, kun he pystyy toimimaan käymättä kokoontumispaikalla suorittaen sitä partiotehtävää. Ja siten myöskin luultavasti jos painopistealue siirtyy, niin sieltä tulee useammin niitä yhteydenottoja. Se on helpompi ohjata sitten eri suuntaan, kun sanoo, että okei, saitte 1. ja 2. tehtyä, älkää edekö 3, teille tulee uusi tehtävä hetken kuluttua karttahimmelissä, odota. Sopivan pienet tehtävät, jos menetelmä muuttuu, tarvitaan nopeampaa, isompaa aluetta, tarvii vaihtaa koirille aluetta, niin annetaan sitten vaan nippu niitä alueita sinne koirille. Esimerkkinä just se, että piirrät partiolle niitä 1, 2, 3 alueita, näkötuntumaharavalle sitten saa annakin jo niitä 4 niitä partiolohkoja, koiralle 8 tai 12.
Semmoinen kuitenkin huomio, että jos maallikkojohtajana mennään hyppiin noiden koirien tehtävän suorittamisen päälle ihan hirveästi, eli antakaa ammattilaisten tehdä ammattilaisten työt, niin olisi varmaan aika hyvä tutustua etukäteen tehokkaaseen koirien käyttöön etsintätehtävällä. Tässä varmasti siis auttaa itse kunkin alueen koiratoimijat ihan oikeasti mielellänsä. Reitit mä oon tykännyt pätkiä noin 0,5 kilometrin pätkiä ja polkupartiolle reitin pituus sitten 4-kertaisena. Seurataan luonnollisia rajoja tai jos on pakko tehdä semmoisia suoria suunnistettavia rajoja, niin aika lähelle pohjois-etelä pääilmansuuntien suuntaan ei seurailla korkeuskäyriä ja jos on pakko tehdä niitä suunnistettavia reunoja, niin mielellään sillain, että se piste, mistä sinne lähdetään suunnistaan, olisi joku selkeä ojanmutka taikka tiekohta taikka joku. Ja silloin se tarkoittaa, että siellä on niin kuin sivu kerrallaan, se alkaa selkeästä pisteestä, loppuu selkeään pisteeseen, jos mahdollista. Toki se selkeä piste voi olla vaikka edellisen partion tekemä merkkaus, vaikka partioetsintämenetelmässä ei yleisesti nyt tietysti merkatakaan, niin näitä suunnistettavia reunoja mä suosittelen merkattavaksi. Tuossa justiinsa palaten siihen, että täällä on nyt esimerkkinä piirretty niin kuin ojien mukaan kaikki, mutta jos se aluepiirto olisi vaikka tämän näköinen, nämä on nyt teitä, mutta toi ei ole kauhean tehokas alue. Rajataan se noihin ojiin mieluummin kuin tehtäisiin pelkästään tuommoinen neliö sinne. Se voi olla ihan 2-3 ojan väli tämmöisessä ojitetussa maastossa. Se voi noudatella jotain muita rajoja, mutta jotain semmoista, mihinkä sen partion on kohtuu helppo tuoda se, niin kuin se tavallaan se kiintopiste itselleensä. Joku mitä seurata, joku mitä on kiva toimia. Ainakin mun kokemus on tällä hetkellä se, että meillä oikeasti kompassi ja kartan kanssa pärjääviä ihmisiä on vapepalaisistakin ehkä 1/5. Joten se ei ole aina sanottua, että siellä 3 hengen partiossa on valtavan hyvää suunnistusosaamista. Ainoa, mikä siitä poikkeaa, niin on tietysti tuo lähietsintä, eli sehän toteutetaan siinä katoamispisteen välittömässä läheisyydessä mahdollisimman nopeasti, ja suurin osa etsittävistähän löytyy hyvin pieneltä alueelta. Ne on aika lähellä oikeasti sitä ruutuansa. Niin nämä kannattaa lohkoa sillä aika ronskisti riittävän isolle alueelle, ja ne ensimmäiset partiot lähettää sinne lähietsintään, ellei poliisi jotain muuta käske. Mutta IPP:hän ei tarkoita katoamispistettä, vaan alkuperäistä suunnittelupistettä. Initial Planning Point. Tuossa on vähän noita sisäkehäarvoja, muita. Pienet lapset voi löytyä hyvinkin läheltä, mutta sitten jo hiihtäjällä se sisäkehäkin, mikä lasketaan niin sanottuun lähietsintään, niin onkin sitten jo aika iso. Tähän tämmöinen välikysymys. Pieni hetki, otan tuon Teamsin takaisin näkyviin täältä ruuduilta. Kuka ei tunne MSO-taktiikkaa? Pertti? Joo, en ole saanut mitään koulutusta koskaan. Joo, virallista koulutustahan ei käsittääkseni tällä hetkellä anneta kuin poliisille, mutta No ei ole yleensä esiteltykään, miten se määritellään, mutta nythän näkyy, mitä tuossa on. Joo, ihan pieni hetki. Meillä on vapaaehtoisille on tehty opas, mutta kun täältä nyt löydän sen MSO eli Managing Search Operations on. Ainakin aikaisemmin se löytyi ihan siis pienellä hakuhistorialla. Mutta tuosta
artikkelista, minkä laitan tuonne keskusteluun, on mahdollista sieltä ihan lopusta ladata. Muun muassa tuolta löytyy siis monesta muustakin paikasta, niin MSO-taktiikka ja profilointiopas. Mistä löytyy jotain hyviä piirteitä, eli täältä löytyy profiilikortteja. Otetaan, missä täällä menee 66V. Eli nämä on tämmöisiä yksinkertaisia, siis hyvin karkealla tämmöisellä, miksi sitä sanoisi, jaottelulla olevia profiileja, joille löytyy tämmöinen etsintäkehätaulukko. No, tämä sama on tuolta oppaasta, eli kuinka isoja nämä kehät on, ja siitä Teemu on ottanut tuonne karttahimmeliin nämä MSO-pisteen. Nämä profiilit on suoraan tuolta. Eli se piirtää kartalle sitä suunnittelualuetta. Nyt hyppäs väärä sivu. Anteeksi. Mennä tuonne. Niin täältä löytyy siihen profiiliin sillain niin yksinkertaista yleistä kohdeprofiilista ja ehdotusta taktiikkaa. Eli esimerkiksi vanhempien henkilöiden kohdalla se tiedonhankinta, mikä se henkilön tila on, onko kadonnut aikaisemmin. Kolmannes löytyy lähietsintäalueelta. No, samaan aikaan kun tehdään sitä lähietsintää, niin reittietsintä pitäisi ulottaa sinne ulkokehälle asti, koska vajaa kolmannes tavataan reitiltä. Eli silloin on mahdollista ottaa nopeasti todennäköisyyttä kiinni. Perusteellinen etsintä sisäkehän puolelta, koska suuri osa löytyy myös sieltä. Eli se ei ole kauhean pitkälle ollut se alue. No, toki tässä on jotain linjaetsintä ja alueellisia vinkkejä, mutta täällä on erittäin hyviä niin tämmöisiä vinkkejä, että sisätiloista, jostain asunnoista, suurin osa tavataan heikentyneessä yleistilassa, eli varmistetaan kylmältä suojaamista, kuolemankolmion ehkäisemistä etsijöiden ensiavussa. Tai sitten kun katsotaan tuosta vaikka lapsi 4-6 vuotta, no 1/3 löytyy reitiltä, suurin osa ulkoa. Keskimääräinen toiminta-aika ilmoituksesta on 2,5 tuntia, eli löydetty kohtuu nopeasti. Missä on leikitty aiemmin, etsitään ne. Haetaan nopeasti ne vaaralliset kohteet, mitkä lyhentää etsittävän toiminta-aikaa merkittävästi, eli esimerkiksi rautatiet, vaaralliset kohteet, muuten tiet, ylityssillat. Lähietsinnässä ehdottomasti suljettava se, että se olisi asunnossa tai muussa semmoisessa kodin välittömässä läheisyydessä olevan kaverin kotona tai vähän kauempanakin olevan kaverin kotona. Ja mitä pienempi lapsi, niin silloinhan ei välttämättä käytetä ollenkaan partioetsintämenetelmää, vaan käytetään pelkästään näkötuntumaharavointia sen tarkkuuden takia. Niin nämä on ihan hyviä semmoisia suuntaa antavia, ainakin itse tilannejohtajana pyrin tukeutumaan tämän oppeihin jossain määrin. Ja se löytyy tosiaan tuolta linkistä. Se on joku vanha artikkeli, minkä pohjalle tämä on jaettu tämä tekstilöinen, niin käykää poimimassa sieltä talteen. Olikos muille MSO tuttu? Sehän sisältää sitten myöskin näiden lohkojen arvioinnin, todennäköisyysarvioinnin, mutta sitä hyvin harvoin suoritetaan käytännössä. Mutta se on käytännössä tätä lohkomista ja sitten sitä etsintätaktiikkaa, kadonneen henkilön käyttäytymistä. Ja jos oikein innostuu sukeltaan tuohon maailmaan, niin pieni hetki heitän kirjoittajan nimen tuonne chattiin. Kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Lost Person Behavior, valitettavasti saatavana vaan englanniksi. Kirjoittajan nimi on Robert J. Köster, mitenkä ikinä nyt sitten välttämättä halutaan kirjoittaa. Hän on ensimmäinen tohtori
kadonneen etsintä liittyvissä asioissa ja siinä psykologiassa. Ja on rakentanut tuo maailmalla työkaluja, joiden perusteella ne ohjaa etsinnän etenemistä. No toi tuli vähän vahingossa toi tehtävän päättäminen. Tehtävän päättäminen tuli vähän niin kuin vahingossakin, että oikeastaan nyt mä oon tässä sen tunnin verran läpättänyt tulemaan täältä tekstiä, niin nyt olisi erittäin hyvä palata sinne sitten alkuun ja käydä vaihe vaiheelta läpi, onko jotain asioita, mikä herättää kysymyksiä. Eli webinaarin tarkoituksena on lisätä ymmärrystä ja osaamista, niin mä en tiedä, onko tämä yksin puhelu kaiken paras siihen, joten lähdetäänkö sieltä vaihe vaiheelta käymään läpi teidän ajatuksia. Aloitetaan siitä ensimmäisestä hälytystilanteesta ja siitä, kun valmiuspäivystäjä on ottanut Vapepa-johtajaan nakkia, niin herättääkö siinä vaiheessa joku kysymyksiä? Olette saanut tehtävän tai Vapepa-johtaja heittää teille, että tuossa olisi paikka, pitäisi aloittaa suunnittelu. Voi kirjoittaa myös chattiin, jos ei aukea mikrofoni. Mähän en ole vielä mikään etsinnänjohtaja, niin mä oon vaan ihan mielenkiinnosta seuraamassa tätä. No ei, sekin on hyvä. Ja tietysti ei tarvitse olla etsinnänjohtaja, voi myös kuvitella itsensä siihen tilanteeseen. Niin. Joo. Minkä sä laitoit sen oppaan linkin tai niin ei siellä ollut kuin lisälehti Vapepa etsintäoppaaseen vaan ladattavissa. Menee alemmaksi. Aha. User error. Joo, just. Joo, se on siellä ihan joo. sivun pohjalla. Ensimmäinen katon linkki, mikä tuli, niin heti sitä klikkaa. No, siellä Annon useri kirjoittelee, että tähän tarvitaan live-harjoittelua. Olen aivan täysin samaa mieltä. Tarvitsee tottumista, mutta tällä on hyvä leikkiä itseksensä, koska tämä on ilmainen tämä verkkosovellus. Puhelimeen sitten tietysti vähän maksaa. Ja tämä ei ole kauhean vaikea. Tämä on erittäin intuitiivinen käyttöliittymä mun mielestä. Et omat pienet juttuunsa on varsinkin sitten, kun mennään tuonne tulostuksen puolelle. Eli saan täältä hiiren tänne näkyviin, niin tässähän on siis hyvät tulostusominaisuudet. Ensinnäkin tämä karttahan riippuu zoomaustasosta, että mitä karttaa tämä näyttää sulle. Eli tässä on tavallista maastokarttaa, mutta sitten täältä löytyy tämä MapAnt, mikä on niinku tarkempaa karttadataa. Täältä löytyy, tämä ei ole siis sovelluksessa toimi ollenkaan, vaan tämä on täällä web-appissa ainoastaan. Selaimella katsoen tämä tulostusnäkymä. Tulostusnäkymässä pystyt scrollailemaan ihan. Tähän jää se filtteri, tai täältä voit lisätä filtteriä, mitä haluat, mutta jos halutaan vaikka partion yksi alueet tulostaa. Oho, siellä oli vähän. Otetaan nyt vaikka C-suunnitteluvaiheen alueet tulostaa. Niin ne saadaan täältä filteristä näkyviin, tai tietysti saadaan ihan kaikki näkyviin, mutta se ei ole kauhean käyttökelpoinen kartta sinne partiolle, jos lykätään kaikki tuohon, kun vähän sotkee sitä itse karttaakin. Tosta ja sitten tietysti valitaan, että missä mittakaavassa. Itse tykkää 10 tonnista, Teemu tykkää 7,5 tonnisesta, no toinen tykkää äidistä, toinen tyttärestä. Sitten tietysti vähän paperikokoa, että ollaanko me tekemässä koontikarttaa vai ollaanko me tekemästä partion karttaa, mutta nyt tehdään partion karttaa. Magneettinen pohjoinen kannattaa irtokartoissa kääntää ylöspäin, mutta koontikartoissa ei kannata kääntää ja suosittelen kaikkeen toi kartan vaalennus. Eli ne yksittäiset merkinnät räpsähtää sieltä kummasti paremmin esiin, kun pidetään toi kartan vaalennus tuossa päällä. Karttahimmelissä on tämmöinen karttaruutuihin perustuva valintamahdollisuus.
eli pystyt valitteen suoraan niin kuin karttarakenteeseen kuuluvia, varsinkin kun otetaan tuo käännä pohjoinen tuolta, niin näähän asettuu niin kuin peräkkäin tulosteiksi. Sen saat sillä, kun painat vaan kerran. Täppäät kerran, niin se asettuu sinne karttapohjaan niin kuin siistiksi. Aika näppärä koontikartta ja muuta tulostaisi. Et jos sitten täytyy laajentaa myöhemmin, niin sitten otetaan tänne lisälehtiä. Mutta koontikartan voit myöskin tulostaa vaan isompana arkkina, että siinä mielessä noita A4 en sillain napsuttelisi. Onko noissa joku ylifillaus, että tulostetaan toisesta karttalehdestä osittain, että jos niitä teippaillaan päällekkäin? Joo, tuossa on, jos tuollain valittet vierekkäiset, niin siinä on, ei haittaa vaikka teippaat pari milliä päällekkäinkin, niin siellä on sen verran, että se koontikartan tekeminen onnistuu, niin on fillausta. Ja sitten jos sä haluat ihan jostain omasta paikasta, niin tietysti valitte se vaaka tai pysty ja tuplaklikkaa. No. Tuplaklikkaamalla sä saat sen kartan just sinne, mihinkä sä haluat. Jos se ei ollutkaan mieleinen se kohta, niin kerran sitä painamalla se katoaa. Eli painetaan kerran, niin se tulee keltaisella kehällä, eli se jumittuu siihen karttapohjastoon. Ja sitten jos halutaan ihan oma kartta, niin tuplaklikataan, niin se tekee sen. Täältä kun painetaan tulosta kartta, kopsaa, niin tämä on valmis täys A4 tulostettavaksi suoraan käyttöön. Tässä nyt niin kuin sanoin, tämän kanssa on vähän huono lähteä maastoon, että jos sinne halutaan ihan oikeasti laittaa partiolle maastoon lähtevä kartta, niin jätetään ne alueet mahdollisimman vähiksi siihen karttaan. Jolloin se on huomattavasti paremmin luettavissa nämä maaston muodot, kun se ei ole täynnä tämmöistä rasteria ja suunnittelua. Mutta tuo filterin käytön opitteleminen on ihan ratkaisevassa tekijässä, että kuinka helppo tätä on seurata tai kuinka vaikein tätä on seurata. Tulostuuko tuohon toi mittajana? Täällä alareunassa. Joo, oli näköjään zoomannut kuvaa vähän isoksi. Kyllä. Ei se mitään. Sitä varten tässä nyt ollaan, että käydään niin kohtuu tarkasti, koska mä uskon, että jos teillä on joku kysymys, niin joku muukin on ajatellut sitä jossain vaiheessa. Ja sitten tietysti sulkemalla päästään tuolta takaisin tänne päänäyttöön. Joo, Jari täältä Eurista, niin tässä joku aika sitten tulostelin karttoja ja kun tein 7-puolikkaan, niin siihen ei tullut tätä alueen nimeä näkyviin. Onko siinä joku juttu? Joo, eli sä täältä tekstikartan reunaan laittelit. Ei, kun tämä alueen katos, sulla oli tämä C1 esimerkiksi, niin se ei näkynyt. Näkyykö se näissä? Näissä näkyy. Katsotaan, mitä tekee 7-puolikkaalla. 7-puolikas. Riippuu sitä resoluutiosta, että tulostuuko se vai ei. Ja nyt voitte heittää käyttäjille kysymyksen, että miten te haluaisitte sen alueen nimen näkyvän siellä keskellä aluetta vai siinä alueen rajassa vai kartan reunassa vai saa toivoa. Mä oon ollut toistaiseksi tyytyväinen, kun mä en ole osannut miettiä koko asiaa, mutta niin. Voisiko olla kuin semmoinen, että vähän niin kuin puhekuplan tyylinen, mutta se on ohuilla viivalla viety sinne etsintäalueelle se, ja se on sitten reilusti jossain sivussa se teksti. Toki siihen tulee sitten viivaa piirtyy tuohon pohjalle.
Niin, sitten jos meillä on paljon alueita siinä, niin melkein semmoinen viivalla oleva on vähän haastava lukea ehkä sitten. Joo, eikö mä vaan siinä, jos valittiin vaikka 2 kartta-aluetta, mutta en mä tiedä, sotkeeko siinä enää tuo nimiä mene sitten. Raavin päätäni ton kanssa, että se tarkoituksena että häviää sieltä ainakin normaalikäytössä niin zoomatessa se nimi pois, että se ei niin kuin haittaa sitä suunnistamista ja sen kartan käyttöä. Että se on siinä ajatuksena, mutta se, että jos se tuohon tulosteeseen tarvitaan, niin täytyy nyt miettiä sitä ratkaisua sitten vaan. No nyt kun Teemo tuli takaisin, niin miten tuo oma kännykkä, pystyykö se toimii lähettävänä mukkulana? Kännykkä Android tai iOS lähettää sitä. Kun se sielinen jako on päällä, niin se lähettää. Joo, eli sehän on sitten, jos tänne niin ruvetaan laittaa vaikkapa, teillä on partiojohtaja ja sille annetaan tunnuspartio 1, niin sehän laittaa tietysti oman paikannuksen ja sitten sijainnin jakamisen päälle, jonka jälkeen se pingaa teillä siellä kartalla näkyviin. Mä en nyt viitti laittaa omaa paikannusta, kun sitten tämä lukittee mut johonkin Tampereelle, mistä ikinä multa on ostettuna nettiliittymä, koska se on tietokoneessa, mutta ja mielellään silloin, kun partioita ohjeistatte, niin vain 1 per partio jakaa sijaintia. Tuohon vastauskysymykseen, että miten tuo alueen merkintä tulisi näkyä, niin mietiskelin tässä nyt nopeasti itsekseni, ja mun mielestä toi nykyinen tyyli on hyvä. Tykkään kovasti, että se on selkeästi, että tavallaan tällä tavalla, kun ne merkitään, niin siinä ei jää epäselvää tai tulkinnanvaraa, että onko se nyt toi vai onko se nyt tämä viereinen, vaan onko se on tuossa selkeästi keskellä aluetta, niin se on silloin niin kuin riittävän selkeä. Tämä oli mun näkemys. Joo, ja tuossa äsken hain sitä rajaa, eli nyt kun tullaan lähemmäksi, näkyy näitä pienempienkin alueiden nimiä, ja tuossa on se raja, että esimerkiksi toi alue, P4, ei nouse näkyviin missään vaiheessa se nimi, koska siinä alueessa ei ole riittävästi tilaa kirjoittaa sitä. Ja sitten kun tullaan sinne, että missä voidaan jo suunnistaa, niin sitten ne katoaa ne nimet. Eli ne ei myöskään häiritse sitten, kun tullaan tänne kattoon, että mikä se meidän alue ihan oikeasti oli ja mitä täällä pitäisi tehdä. Joo, toi niin kuin ehkä lähtökohtaisesti niin kuin toi käyttöliittymältään tai käytöltään ihan hirveän hyvä noin, mutta se täytyy vaan muistaa sanoa partioille, että sit huomatkaa semmoinen asia, että kun zoomatte riittävän lähelle, niin alueen nimi häviää, mutta kun zoomaatte ulos, niin se tulee taas kerran näkyviin. Että tavallaan ehkä enemmänkin semmoinen asia, mikä pitää muistaa kertoa, tai jos joku kysyy, niin muistaa kertoa siitä, että just tosiaan se, että se suunnistaessa ei ole sit sitä alueen nimeä lue sen keskellä. Jos esimerkiksi joku erehtyy nimeämään alueen vaikka koirapartio 1, alue 1, niin siinä on sitten niin helvetistä tekstiä jo tuossa, että se haittaa sitten oikeasti menemistä, jos zoomaa lähelle ja se näkyy. Et mun mielestä parempi, että se häviää, kun zoomaa riittävän lähelle. Joo, ja sitten partioille kannattaa kertoa se, että millä suoratuksella, tuossa on nyt partioille 3 annetut 2 aluetta. Eli partio laittaa sinne kännykkäsovellukseen ton aluefilterin päälle, jolloin näkee ne omat alueensa sillain. Tämä on aika sekavasta lähteä etsiä lähivitosta ja lähikutosta. Saati sitten, että ne olisi vaikka E9 ja E19 ne alueet, mitkä sinne annetaan. Älkää nyt välittäkö siitä, että mitä nämä nimet on vierekkäin. Mä oon randomilla vetänyt ne. Tuosta filteristä kysymys. Voiko filtteröidä useamman alueen? Mietin lähinnä nyt esimerkiksi koiran näkökulmasta, että jos tiedetään, että on vaikka koira 1, koira 2 ja halutaan tietää, koirapartiojohtaja haluaa lähtökohtaisesti tietää, että onko esimerkiksi viereisellä alueella koira menossa, niin pystyykö ohjaaja filtteröimään tuolta sillä tavalla, että se näkee vain niin esimerkiksi koirien alueet tai niin kuin, on varmasti muitakin eri skenaarioita, mutta tämä nyt tuli ensimmäisenä mieleen. Esimerkiksi kirjoittamalla tänne alueen lisätietoihin tiettyjä asioita. Eli se filtteri lukee myöskin tätä lisätiedot-ikkunaa. Se on sitten ihan mitä sä haluat niin sun operaatiossa käyttää, niin kaikki missä on se hakuehto, minkä sä sinne olet kirjoittanut, niin löytyy. Ja se ei käsittääkseni kokeilepa laittaa siihen välilyönnillä alueita
eri nimiä. Se muistaakseni on toimintoinen, eikö siis tai toimintoinen haku, se aluehaku. Joo, eli toimii myöskin, että jos mä haluan nyt kaikki C-alueet ja B-alueet, niin mä vaan laitan C-B. Tai jos sinne on nimetty koiralle, onko mulla mitään täällä järkevää? Partio ja aluehaku on tuommoinen, että välilyönnillä mikä tahansa niistä hakuehdoista niin tulee kartalle. Ja havainnoissa se on sitten tarkentava, eli kaikki hakuehdot pitää toteutua, että voi etsiä koira ja esine, niin se näyttää vaan koirapartion merkitsemät esineet. Joo, sieltä chatista on tullut Linnan Mikalta liittymässä rasti, että näkyykö aluetunnus vai ei näy. Voisiko semmoinen ruksi tai mieltymys olla? Joo, ja sitten Luodon Mikalta on tullut kyselyä, että puhelimessa tai tabletissa piti olla äänet päällä, eli ei saa olla älä häiritse tilassa. Älä häiritse tilaa ainakin Mikan henkilökohtaisessa puhelimessa, nimittäin tappaa sitä sijainnin jaon sitä vehkeestä samalla. Eli hyvin puhelinkohta. Joo, se yllätti meidät tässä yhdessä tilanteessa. Eli kannattaa tutustua siihen omaan puhelimeen ja laitteeseen sen verran, kun näitä nyt on tekijöiltä toisilta aivan valtavat määrät erilaisia, niin eipä myö osata sanoa, että miten ihan joka ikinen. Jostain syystä se on Luodon Mika, joka löytää mun kaikki bugit aina joka paikasta. Mika on hyvä bugitestaaja, vinkkinä tee mullekin. Joo. Mutta joo, tuolla välilyönnillä löytyy se, ja sitä mä en ottanut tässä vielä sanoa, eli tämä tehtävähän, toi sanapilvi, niin se ei haittaa, vaikka täällä olisi välejä jossain. Eli tämä on ihan yhtä pätevä, vaikka tänne laitetaan välejä, niin nyt kun mä muistasin vielä sen salasanan, minkä mä annoin tänne. Että onko siellä välejä vai isoja kirjaimia, niin se hyväksyy kirjoitusvirheitä aika paljon. Ja sitten ihan niitä vapaaehtoisia varten, niin kannattaa, jos esimerkiksi sattuu olemaan huoltokahvila tai joku muu, mistä on sovittu, niin kuin vaikka ruoannouto, joku Parkanosselli on 247 ja me käytetään usein yöllä, sitten joudutaan käyttämään sitä, kun mitään muuta huoltoa ei saada auki, niin merkataan se karttahimmeliin, niin se on selkeä sitten partioille opastaa, että katoppa sieltä. Sen mä tiedän karttahimmelistä nyt, että Uudellamaalla on jonkun verran käyttäjiä. Häme tekee aktiivista jalkautustyötä parasta aikaa. Pohjanmaalla on käyttäjiä, Keski-Suomessa on käyttäjiä. Jokunen Savo-Karjalan Ahvenanmaalla on käyttäjiä. Ahvenanmaa käyttää, ja itse asiassa Svenska talare de funkar alla. Det menar att svenska distrikterna av Österbotten och Åboland, både och. Eli ruotsinkieliset on käsittääkseni ottanut tämän omaksensa. Oulu ei. Oululla on kiskas. Paikanin kikkareita on tällä hetkellä 100 mennyt jo yli, mitä on aktivoitu. Joo, Hämeessä on joku paikallistoimikunnat jopa hommannut 10 kappaletta itselleensä. Tai paikallistoimikunnissa jotkut yhdistykset siis. Pitikö ne kikkareet Teemun kautta aktivoida vai pystyykö se itse aktivoimaan? Se pitää Teemun kautta valitettavasti aktivoida. No ei se mitään tietää vaan. Joo, no sanotaan näin, että mä en ainakaan palvelutasosta voi valittaa, että Teemu on, oliko se Dohan lentokentältä, kun sä aktivoitit mulle kikkareita. Siinä on palvelu ollut oikein hyvää ja ei voi sanoa, että siitä tulisi mitään riskiä, että kun sen kikkareen hommaa, niin nopeasti sen saa käyttöön. Palvelu ulkoistu Katariin. Niin. Hei, muita kysymyksiä, keskustelun aiheita. Meillä on täällä nimistä tunnistaa sen verran, että meillä on hyvinkin kokeneita himmelin käyttäjiä, useampikin täällä, mutta
Jos mielessä kaivertaa pienikin kysymys, niin se kannattaa myöhempiä katsojia varten kysyä nyt, koska näille hommalle tulee vähän sillain sokeeksi, että kun käyttää paljon niin sanotusti yrittää olla teho-useri ja kauhean näppärä, niin välttämättä ei huomaa niitä kaikkia asioita sitä sanoa ääneen. Merkinnöistä mä nyt korostasin sitä, että varsinkin koirien kanssa, kun tehty hommia, niin mä oon kehottanut niin kuin merkitsemään asioita pienellä kynnyksellä sinne, ja vaikka laittaa sitten vähäpätöiseksi merkinnässä, koska se on huomattavasti helpompaa merkitä se paikka silloin, kun se asia tapahtuu, kun lähtee myöhemmin raapimaan päätä, että hei, missä me oltiin 10 minuuttia sitten, kun siellä oli se juttu, tai kuului se ääni tuolta päin, tai oli mitä hyvänsä. Että merkatkaa, se on teidän työkalu, ja sitten niillä merkittävyyksillä ja suorituksilla voidaan niin kuin pelata siitä, että mitä halutaan näyttää ja kenelle. Joo, ja sitten jos sen pudottaa vähäpätöiseksi sen merkinnän, niin se ei siellä kartalla ihan hirveästi ihmisiä häiritte. Täältä havainnot listasta sitten näkyy tuolla vähän tuommoittena harmaahkona vähemmän merkittävänä ja siihen jää kellonajat ja muut sitten kiinni. Varsinkin jos se on joku ääni tai aikarelevantti tieto, niin se kellon aika, kun saada siihen heti kiinni, aika kiva asia. Johdossa voit vaikka pitää koko ajan sitä filtteriä siinä normaaliasennossa siellä havaintofiltterinä, niin silloin ne ei edes näy siellä kartassa. Taikka jopa vain merkittävät näkyy siellä johdon kartassa, niin jos sitä merkintöjä on niin paljon siellä sitten ei häiritse. Joo, ja ei ohjaa sitten johdon ajattelua johonkin tiettyyn asiaan. Eli myöskin johdon pitää muistaa se, että se on toinen juttu, mikä on tullut monesti keskustelulta vastaan, että koirapartiot tai muutkin niin kuin pelkää sitä, että liika informaatio rupeaa niin kuin joko stressaamaan tai ohjaamaan ajattelua, mutta kyllä minulla kokemus ainakin on se, että ei sitä omaa tehtävää suorittaessa kerkiä katselemaan, mitä naapurit tekee ja mitä muita merkintöjä siellä on, että sä näet sen oman alueen siinä ja teet etsintää sillä alueella ja ehkä sitten jälkeenpäin voi katsoa, että mitäs muut on tehnyt. Mutta sitten kun tulee se tilanne, että naapurialueella on joku, joka vaikuttaa sun omaan tekemiseen, niin se on todella hyvä kun sä sitten pystyt niin kuin suoraan kommunikoimaan, että hei, me kuultiin tuossa tämmöinen, tai me nähtiin tämmöinen juttu tuossa kohtaa ja voidaan keskustella niistä sijainneista ilman, että täytyy niin kuin ruveta selittämään, että missähän me nyt oltiin ja koska. Eli en ole kokenut sitä niin kuin informaatiotulvaa missään vaiheessa, ainakaan partion puolessa niin kuin olevan sillä tavalla haitaksi. Joo, ja keskitytään siihen omaan tekemiseen siellä partiossa, että niin kuin sanottua, niin tämä ei mullista yhtään mitään muuta kuin sen jatkuvan tilannekuvan saamisen sinne. Ja senkin se mullistaa sitten vasta, kun tämä on jalkautunut hyvin tuonne kentälle. Mulla on itsellä henkilökohtaisesti 8 paikanninta ja edellisellä tehtävällä oli 1, joka käytti karttahimmeliä kännykällä, joten toisin sanoen ne paikantimet katosi sinne maastoon aika lailla sillä niin kuin tuhka tuuleen. Mutta tietysti sitten joutuu poistumaan, mutta jos tulee kysymyksiä, ne vastaa myöhemmin. Joo, munkin kautta Teemulle saataan tuonne chattiin laittamalla, jos haluaa Teemulle erikseen viestiä, niin mä välittelen erittäin mielelläni. Tosin me myöskin lopetellaan, jos kysymykset loppuu, niin lopetellaan sitten ja ruvetaan latailemaan YouTubeen tätä aineistoa, mutta ja olen varannut teille 40 minuuttia, että kysyä saa. Tuosta aluemerkinnästä vielä, että voisiko se olla semmoinen, että kun se on tuossa kartalla johonkin kohtaan sijoittuu jollain periaatteella, niin siitä pystyisi ottamaan kiinni ja raahata sitä sitten sillä kartalla johonkin muualle. Silloin vaikka veisi sen etsintäalueen ulkopuolelle, niin sitten piirtäisi sitä viivaa. Joo, toi täytyy miettiä, että toimisiko semmoinen, että siitä saisi ehkä tuossa tulostustilassa kiinni. Joo.
Eli kun on täällä, niin siitä saisi tavallaan kiinni ja vedettyä. Niin sitä voisi viedä sitten johonkin vähäpätöisempään maastokohtaan, missä on vaikka tasaista harmaata. Joo, kun täältä ei filttereistä ei saa kyllä sitä tosiaan muuten. Suunnitelmat täältä saa erikseen, jos siellä on jotain suunnitelmia, ja suunnitelmahan on partion työkalu sitten siihen tehtävän suorittamiseen. Mutta Me saatiin Vapepa Uudellemaalle 2200 € lahjoituksena toiminnon tukemiseen, niin nyt pitäisi keksiä joku hyvä käyttökohde. no, 10 kikkareita pöytään, niin siitä on 4 taputeltu siitä teidän positiivisesta ongelmasta. Niin. Yhtenä vaihtoehtona suunniteltiin tulostinta, mutta sitten taas siinä on ongelma, että missä sitä säilytetään, kun oliko niitä 5 toimikuntaa tällä alueella. Joo, ja sitten tulostin oikeasti 40 halppistulostin on ihan täysin riittävä, kunhan sulla on mustepatruunoita mukana. Joo. Et mä ainakin tuossa oli budjetoitu 300 € tulostimiin. Se on totta kai nopeuttahan sillä saa sillä kalliilla tulostimella, ei siinä. Joo. Että siellä Jyrki kirjoittelee viestiin, että niin, että se kikkareista pystyy myös tekstiviestillä sit tarkastelee asioita ja päivittelee sitä, mutta se tietysti vaan kikkareen omistajalla, jolla on se puhelinnumero tallessa. Eli kikkarehan on siinä mielessä henkilökohtainen, että mä en esimerkiksi luovuta mun kikkareiden e-mail-koodeja ihan tosta noin vaan kenelle tahansa, että ne on mulla sitten käytettävissä, kun tilanne vaatii. Mutta joo, tulostimista vielä sen verran, että itse olen todennut mulla on alta 50 tulostimia molemmat, mitkä löytyy meidän alueen johtopakeista. Ei se tulostin, se iso kallis hankinta on, vaan se, että se on käytännössä keikka- ja mustekasetit, jos tulostetaan paljon karttoja. Noita halpoja mustetulostimia. Jos haluaa paremman tulostimen, niin tietysti se on aina hienompi. Esimerkiksi täällä eräällä nimeltä mainitsevatella Pohjanmaan Mikalla muistaakseni oli joku säiliötulostinko sulla oli vai mikä sulla oli siellä? Ekotankki varmaan, Protteri. Joo, joku tämmöinen, niin sittenhän se ei ole se niiden mustekasettien kanssa pelaaminen, ei ole se ongelma. Meillä oli täällä Peppuksissa toi lasertulosti, ja sitten kun se auto säilytettiin kylmässä, niin sieltä höyryä tuli, kun sen pani päälle. Se kuivasi niitä papereita. Joo, laser olisi paras, kun sen saisi pysyä tosiaan lämpöisessä ja sillain, että se olisi kaikilla. Teilläkin käsittääkseni sillä alueella Vapepa-johtajiakin on sillä, että päät hakkaa toisiansa vasten. Niin se on aina vähän se, että se on saatavilla ja siellä tehtävällä sit oikeasti käytössä ja säilytetty asiallisesti, niin niissä on ne haasteensa. Kyllä. Oh. Mä voisin sen verran noista tulostimista sanoa, että mulla on myöskin tuommoinen Smart Tank, eli tämmöinen säiliötulostin. Ja jossain 7. riisin jälkeen lopetin laskemisin, ja ei ole säiliöt vielä edes puolilleen kulunut. Että ihan ehdottomasti se on niin kuin mustekasetteja halvempi ja kestävämpi ratkaisu. Mutta en kyllä pakkaseen jättäisi. Joo, ei ole pakkaseen jäätävä, ja sitten jos ne on avotankkisia, että niissä ei ole kunnon korkkeja ja kaikkea muuta, että niitä saat ihan oikeasti niin kuin kuljetustiiviiksi, niin voi olla vähän haastavaa heitellä tuossa, varsinkin jos sulla on enemmänkin etsintäromua, niin johtopaikkavarustukseen mukaan nopeasti. Mä oon valinnut ne halvat tulostimet ja kalliit kortit sen takia, kun ne ei paina käytännössä mitään ne tulostimet, kun eihän ne ole kuin muovia. Eikä sit harmita, jos tippuu. Mutta hei, karttahimmelistä keskustelut rupeaa olemaan nähtävästi kuivunut kasaan. Kiitos erittäin paljon teille läsnäolosta. Itseni Luoteis-Pirkanmaa ja ehkä vähän Teemunkin puolesta. Kiitoksia, ja tämä tulee YouTubeen myöskin tämä materiaali tässä lähiaikoina, kunhan saa renderöityä sen tuosta tallennuskoneelta. Päätän tähän vaiheeseen